Miten jo? Tämmönen on keli. Joo. Aurinko kun aina paistas. No niin, huomenta. Huomenta sunnuntaina. Sunnuntaina ollaan tiedä nyt. Tää on ihan kuin eilinen päivä olisi. Samaa tavalla alkaa. Ei kun vaan. Nyt kutsuu. Tie kutsuu. Mun pitää lähteä. Että Joensuuhun. Synttärit on siellä. Synttärit on Joensuussa. Mennään sinne pyörälle. Ja totta. Ajattaa varovasti. Siihen se tulee kuule aina. Siitä aina osaa tulla. Oikein se aika siitä tulee. Olit siinä nukkumassa. Nukkumassa kun siinä olit. Menehän tuonne kuuviin. Mene. Tuossa. Tiedä tässä. Siinä. Siinä se oli. Siinä pesit kuuviin nyt. Se on ihan lute. Se on ihan linsilute. Linsilute oot se. Lähettää ajettaa ensin. Älä häiriä minun. Älä se kuuma. Älä häiriä minun. Älä häiriä. Pannaan korvat kiinni nyt ja... Siihen hurrot hirvet! Mitä? No niin. Siihen menit linsi eteen. Tässähän meidän on hiirulaissi pyytäjä. Joo, minä otan nyt... Ei perkätti, niissä kypärä jäis. Pitjo. Laitetaan kypärä. Kypärä unohtuu. Mä tuon kypärä sisältä hakemaan. Odottaa ketjua siinä. Mä etsin sisällä. Ettei malta sisällä olla. Tätäkin soipi jättää sisälle täällä. Ei malta viihy. Se ei viihy. Mennään ajelemaan. Kaunis on keli, mutta ei ole mikään lämpi. Kaunis on hilmaa. Kauniin päin hilma. Elä mä kusele sinne auttoon. Siinä joku on törrättänä kuseet sinne. Siet osso kusta sille. Kaunis oli ilma. No nyt lähdetään kaupunkki. Käypän mennessä Pyhäselän baarissa. Elikkä lopettaa tilausta. 7 on lähtenyt pois. Niin, elikkä lopettaa tilausta. 7 on pois lähtenyt. Minä lopetan tämän videon teon, mutta lähtee enemmän nyt pois porukka. Eipä on tauolle sitten tämän homman. Niin, ei paskoa tänne työn. Ei tuonne paskoon suolto, se ei kukka katoa. Kukka nyt se katoa, niin ei paskoa suolia sitten. Katan käyntiin tämä. Pannaan käyntiin, se on appain paikalla.
Kaunis on ilma, mut kaunis oli ilma. Nyt on ledivalo. Ledivalo eissä. Ai perkatti. Ilä kääntiin. Ilä kääntiin, mutta ei se valottani. Voi TV! Kato, eilen panin tuon valon tuohon. Eilen panin tuon polttimon tähän, tuon. Teki polttimon lato eilen ja oli valot puoli tuntia vielä oli. Niin. Aku soi tyhjäs. Voi PV! No. Niin koita lähteekö vielä käynti. Niin koita. Läksi käynti, läksi. En tarvitse tehdä mitään. Joo, me meni eilen tuon valon kanssa tuohon. Tuossa. Tässä näkyy ero. Siinä on ledi jo siinä ja ledi jo ja hehkulanka on vasemmin tuo. Se on hehkulanka. Oikealla on ledi, vasemmalla on tuo. Joo. Tuossa puoli tuntia eli oli tuo alot vielä tuossa oli. Se on aku tyhjinen. No niin. No niin, palaa. Mitäs minä otin? Otin tuosta. Lähde vettä. Lähdevettä otin tuosta. Mikäs kukka tuo on? Siellä on kukka. Kukkameri on siellä. Kukkameri. Joo, tämmönen. Video. Tuo on vanha kyltti. Tuo on vanha kyltti, videolukko. Tukaa videota suopi ennen. On kukkia tiedä. Tulkee ostamaan. Se on kesä alaku kesä, niin. Kesä alaku kesä on. Onpa se hetkessä nyt. Joo. Hiljasta on. Joo, no niin. Katsotaan sitten mihin mennään. Mihin mennään, niin katsotaan. Onpa siinä kommeita kukkia. Näitä ei paljon ole täällä ennen. Näitä ei ole paljon. Niin ollaan Pyhäselässä. Joo, Pyhäselässä ollaan tässä Hammaslahdessa. Hyvin on matka jatkunut. S-marketti on siellä ja äidille ruusu. Lukko äidille ruusu. Lakkoja. Mitä ottaa juomista ostamaan tuosta? Nenä vuotta ja vähän. Nyt on kuumaa. Tuosta tuli nyt. Päivä on mennyt. Kuuma on kyllä.
napsaa. Päivä on mennyt tässä kuule, sunnuntai. Tuolla on Joosussa pyöritty koko päivä. Joo. Viille on ajella vielä. Ei tunnu, ei mä oon mitään kelin. Tielläkö sii vuodat? Tiellä. Joo. Tuppahan sun pitää, sitähän sun pitää. No niin. Kiitoksia mukana olosta. Joo. Lähden Ilppa-Oskomman kotiin. Kiitoksia vaan mukana olosta. Lähdetään sisälle. Kissan kanssa. No niin. Moikka.